Lyökö meikasi tulille? 2 litraa OHC, turpa kolmosen kautta nelosen puhaltimella siirrä jättää sen. Kato, kun ruuvataan sitä vähän, niin se lähtee näin. Ei nyt ruveta höpöntämään, nyt viimoin saman tien! Valitettavasti me ollaan jo eillä! Paki ja Femma, 3.6 litrasilla. Moneenko litran kone on? 3.6, vapaari. 60 venttilinen turbo. Aivan vakio. Ja jää. Valitettavasti. 204 heppaa, 60 venttilinen turbo Intel Kuuren. Kyllä se ollaan aika kova vakio Femari, että se vetää ei. Kahden litran 60 metrin tuu. Sit kun vedän siihen hyrskytin, ei saa yhtään ruokaa. Hyrskytin vedän kylkeen, niin... Ohikko ite tulla siihen kauhean? Kuuluu vaata, hyrskyt. Vetää 6.2 sekuntia. Niin, vakio kossu. 6.4 sekuntia. Paljonko siitä lähtee? Joku 300 heppanen, joku semmonen kevyt vuoro. 4 litran V8. 6.4.